Sä katsot Viini-TVtä, viinin maailman vittumaisesta viinimediaa, mukana menossa Ilkka Artos, Pägämaisteri Koskelo sekä Jansis Vinteve, virallinen viinikriitikko. Vitus Pägämaisteri. Mä kerron myöhemmin. Mikäs meillä on tänään aiheena? Tänään mennään Espanjan suuntaan, juodaan vähän punaviiniä lisää. Jes, eli hassu juttu. Me äsken kuvattiin puolen tunnin spesiaalijaksoja ja sitten huomattiin puolessa välissä, että mikki ei ollut päällä. Kameramies ei ollut laittanut mikkiä päälle. Syytä vaan kameramiestä. Okei, okay, paljon laittanut mikin pois päältä, mutta se ei tarkoita, että kameramiehen ei pitäisi laittaa sitä päälle. Jes, eli syystä tästä meillä on jo viinit lasissa, mutta kerros jotain tästä ekasta viinistä. Eli Rioja, baskiviinialueelta tuleva, ehkä Espanjan kuuluisin viini. Baskit on tunnettu hyvästä ruoasta, pommeista, mutta myös punaviineista. Eli juodaan nyt näitä nuoria Riojoja, jotka on niin kuin ollut vain vuoden tammessa. Et ne Grand Reservat ja muut, mitä sieltä alueelta tulee, niin ne on vuositolkulla. Ja ne julkaistaan, usein myydään vasta sitten, kun on ollut 10 vuotta jo. Joo, se on aika mielenkiintoinen skene se, että ne kypsyttää jo periaatteessa kuluttajalle valmiiksi se viinin. Ja siihen nähdään oikeasti ihan helkkarin halpaa. Joo. Koska siis säilyttäminen maksaa. Näin se tekee. Niin jos saat reilu parilla kypällä yli 10 vuotta vanha viini, niin hyvä diili. Jes. Mutta on snortataan vähän tätä viiniä. Faustino Crianza. Joka on muuten tunnettu erittäin rumista etiketeistä, niin se on tämä pölyttyneet rempelät maalauksia niissä, mutta katsotaan minkälaista viiniä on. Mitäs saat? Tässä on jotain tuommoista apteekin salmiakki-meininkiä. Se huomaa, että se on nuori, koska siinä ei ole semmoista Riojan Grand Reservaa tämmöistä niin kuin vanilja, kahvi, sikariboksi-meininkiä. Niin se ei ole silleen oksidoitunut, vaan enemmän freesin hedelmä. Sitten mä saan aina tuon saman kaurakeksin, mikä sieltä tulee. Joo, totta. Tuoksu. Se on pirun kaurakeksi. Keskitäyteläinen. Melko helposti lähestyttävä, herkullinen ja kiva hapokkuus siinä lopussa. Tämä on oikeasti tyyppiesimerkki Riojan hyvästä Crianzasta. Eli viini, joka sopii ruoan kanssa, mutta toimii myös ilman. Joo, siis nimenomaan hyvä sanoa, että tuo herkullinen. Nimenomaan siinä on se delicious factory, että tekee mieli oikeasti niin kuin vähän pureskella ja jauhaa tätä viiniä. Mitä peukkumaailmassa sanoisit tästä? Pistetään kolmannella. 1, 2, 3. Joo, ylös meni. Olihan tämä niin hyvä. Joo, mutta et sä vähän huolestetaan. Chances on pitkä aikaa oikein sanonut mitään tässä sarjassa. Se on pitänyt mykkäkouluun se viime kerta sen jälkeen. Joo, sen jälkeen kun se tuli tuolta etelästä takaisin keväiseen Suomeen, niin se on ollut vähän hitaan. Se ei kerro, mitä etelän lomilla on tapahtunut. Joo, se päätti lääkkeiden pitäisi auttaa siihen tiettyyn tilaan. Linnullekin voi tulla satiaan. You know. Olikin nyt vähän rauhoittaa. Kyllä. Mikäs tää seuraava on joku markiisi? Mä aika usein on markiisin mukaan nimetty ja aatelisto omistanut maat ja pannut talonpojat huhkimaan ja pistänyt oman nimensä etikettiin. Klassinen style. Marque de Vittoria. Rioja. Crianza. Yes, legendaarista. Tämä oli 2000 Temma. Rioja on ollut pitkään mun yksi suosikki ja varmaan tämmönen ensimmäinen viinikosketus itsellä oli Rioja. Jotenkin ne oli tosi miellyttäviä ja helposti lähestyttäviä viinejä. Joo. Mä oon dikkaillut näistä niin viime aikana yhä enemmän. Mä usein sanon ihmisille, että jos työtte niitä siileläisiä, niin menkää seuraavaksi Espanjaan. Niin se on niin kuin ikään kuin hyvä portti päästä eurooppalaisen viinimaailmaan, joka on parempi. Ai ai Arto, poikani. Mitäs sä oot täällä? Mä oon tämmöstä marssipaanimaista tuoksu. Suht samankaltainen tuoksu kuin Faustinos, mutta jotenkin ehkä pikkasen lihaisempi ja siinä on jotain semmoista mantelimassamaista. Joo, jotenkin tuo hedelmä on vähän kypsempi jollain tasolla ja sitten siinä on jotain semmoista yrttimäistä, niin jotain yrttimuskaa. Mutta myös alkoholi nousee pikkasen ehkä voimakkaan. Paljon sitä antaa? Se hyvällä on ja huono. 13,5. Faustino. Ei mainitse. Huolestuttavaa. Ei 13,5 tääkin. Aavistuksen ehkä hapokkaampi, ei niin ehkä leveä ja täyteläinen kuin äskeinen. Enemmän ruokaviini kuin Faustino. Joo, ehdottomasti. Faustino on enemmänkin seurustelujuomana. Hinnat, onko haju? Ei ole mitään. Kaappinen siinä kympin hujakoilla on. Okei. Okay. Jos tämä on siis, sanotaan nyt alle 13 tekee, niin kyllä mä silloin sinne panisin 1-3 teukun ylöspäin. Rioja on mielenkiintoinen skene. Meidän pitäisi varmaan enemmän riohalaisia viinejä maistella tässä maailmassa. Ensi kerran voisi ottaa jotain Grand Reservaa. Tai ei ensi kerralla, mutta ensi kerralla kun juodaan Riojaa. Yes, 2012. Mutta siihen asti ei muuta kuin jatketaan elämää ja terkut Jansikseltä myös teille.